Tämän viikon jaksossa paneloidaan mökki umpeen. Tervetuloa matkaa rakentaa 3 viikossa mökki Lappiin. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Honkarakenteen, Pinfuomin, Ramirentin, Senkon, Piristiilin, SFS:n, Bossin, Tiivistalon, Icopaalin ja Skaalan kanssa. Kiitos yhteistyökumppaneille. Eilen oli vähän pidempi päivä. Tehtiin 18-tuntinen. Meillä on molemmin puolin nämä niinku matalammat seinät. Meillä on ylin paneeli laitettu. Eli saatiin sieltä niinku linja tuolle vikalle seinälle tonne päätyy. Ja sitten kun meillä oli tuolle vikalle seinällä pääty, me asennettiin sinne ikkunat paikalle ja me vähän innostuttiin sitten. Me asennettiin kaikki muut avattavat ikkunat, paitsi yksi jätettiin tähän terassiikkunaan sitten tänään asennettavaksi. Se saadaan sitten hyvää videoa ja sitten vedettiin tonne päätyyn paneeliin. Se ei varmaan näkyy nyt timelapsissa vähän kun mä päätin, että siinä vaiheessa kun lähdettiin noita yläkolmioita piistämään. Ja mä totesin, että perkele mähän teen ne. Et mä tuun vasta sitten alas sieltä ylhäältä. Niin en tiedä, 4 vai 5 tuntia sitten siinä askartelussa meni. Mä kulutin 4 amperitunnin käsisirkkelin akkuu tyhjäksi. 2 multikutterin akkuu tyhjäksi. Mulla meni tuossa päädyssä 3 rullaa noita nauloja, Senkon nauloja. En muistanut eilen edes laittaa puhelinta latuille, kun kävin nukkumaan, sen verran väsynyt oli. No, pidemmittä puheitta. Ruvetaan hommia. Paneelit meillä on täällä, Ressualla. Aika makea kokosta ja koska pohjoisessa ollaan, niin täällä myös otetaan nämä suositukset tosissaan tämän paneelin paksuuden osalta, että tänä päivänä suositellaan 28 milliä vahvaa paneelia. Se mikä huomattiin, ottaa tuonne telineille ja jos siinä tulee jotain vastoinkäymisiä sinne, vaikka siinä telineitä vasten on tunnin verran auringossa, niin ne taipuu. Pitäkää tekin niitä Ressuilla niin paljon kuin mahdollista. Ottakaa vaan sitten suoraan siitä sahauksia ja sitten asennut paikalleen. Pysyy paljon suorempana, koska puu lähtee kuitenkin siinä auringossa käpristymään aika nopeasti kun se lämpee. Sitten jos siitä tulee helikopterin lapa, niin sitten se on vähän hankalempi, jos taas sinne ponttiin joutuu hirveästi tehdä tuolla ylhäällä duunia. Nyt on siis tarkoitus, että saataisiin tuosta telineeltä asennettua käytännössä sen verran, että voitaisiin telineet purkaa. Että koko toi yläosa tuolta läpitte. Sitten saataisiin ne maalattua sieltä kertaalle ja sitten telineet purettua pois. Ja sen jälkeen sitten päästäisiin se alapuoli paneloimaan. Eilen vedettiin kaikki sähköt tonne ulkopuolelle. Eli täällä on nyt kaikki pihavalot, pistorasiapaikat. Pistorasiapaikoista vedetään vielä suoraan piuhat läpi sitten kun ollaan kohdalla. Se on niinku läpivientiteippi. Joo, tämmönen valmis läpivientikaulus. Ihan sähköpiuhoilla tää on kyllä ylivoimaisesti paras. Tärkeä asia sitten näiden sähköjen vedossa. Niin koska te vedätte niitä itse, niin jättäkää riittävä kytkentävara siihen. Ensinnäkin, että sähkärille riittää se parikymmentä senttiä, mutta asentajalle ei riitä se 20 senttiä. Nyt kun mekin laitetaan paneeli, jonka korkeus on melkein 20 senttiä, 40 senttiä olisi jo aika hyvä, niin silloin me saadaan se hyvin pujotettu aluksi sivussa, kaikki piuhat läpi, ja sen jälkeen työnnettyä paneeli paikalle. Ja sitten meillä on vielä pelivaraa siitä, että me voidaan sitten siinä vaiheessa, kun asennetaan paneelia paikalle, niin katsoa vähän sitä linjaa, että onko se nyt tässä vai tossa. Ja samat tekstit. Samat tekstit. Eli kirjoitetaan samalla tavalla. Eli tää on terassikkovalo. Mitä se tarkoittaa? Terassikattovalo. Aina kun rakentaa taloa, niin kannattaa laittaa tuonne ylös kans pistorasioita. Tuonne niinku räystääseen ihan. Jotta sinne halutessaan sit jouluvaloja tai sitten noita valvontakameroita laitettua. Ja varsinkin tämmöisellä kesämökeillä niin ihan ehdottomasti, niin kuin tännekin, valvontakamerat on oltava. Viime viikolla me asennettiin pireristeet seinään ja laitettiin koolaukset sitten siinä samalla. Ja nyt sitten asennetaan tää 17 senttiä korkea, 28 milliä paksu paneeli, joka on siis 28 milliä tämän päivän suositus paneeleiden paksuudessa.
Tää siis on aika järeän kokoinen. Tässä vaiheessa viimeistään, jos ei teillä ole vielä viritetty mitään verkkoa sinne alareunaan, niin laittakaa se nytten, koska pääsette huomattavasti helpommalla jälkeenpäin, jos tänne yrittää tunkea jotain verkkoja, niin sitten ei ikinä saa tiiviitä ja sinne jää sitten varmasti elukoiden mentäviä rakoja. Eli paneelit tuli suoraan honkarakenteelta. Nämä on 2 kertaa maalattu, eli näihin ei tarvitse teoriassa enää maaliin laittaa pintaa, mutta on hyvä vetää nyt sitten nämä kaikki saa vedettyä naulakannat ja muut piiloon sitten. Me aloitettiin niinku hankalasta suunnasta panelointi, koska me aloitettiin ylhäältä alaspäin, jolloin tarvittiin sitten kaverin apua aika paljon enemmän nostaa aina siihen. Mutta me saadaan tuo yläreuna paljon nätimmäksi, niin alareunas pystyy aina sitten säätää ja vekselata ja tarvittaessa sitten, jos se osuu huonosti, niin vetää vaikka sitten paneeli halki. Ja aluksi me vedettiin nämä matalat puolet kokonaan läpi. Yksi paneeli tonne kattovasojen asti suoraan puskuun, jonka jälkeen me sitten aloitettiin tuolta päätyseinältä. Syy minkä takia me aloitettiin tuolta rakennuksen päätyseinästä, no täällä on se, että Ruotsi on tuolla vieressä. Tämän projektin aikana sitten ne ainoat sateet mitä on tullut, niin kyllä ne tuolta Ruotsista tulee. Ja aikamoista ukkosmyräkkää, sitten se sade tulee aika viistoon. Niin me halutaan mahdollisimman nopeasti suojata tuo päätyseinä, ja siellä on kaikkein korkeimmat telineet, niin me saadaan sitten telineet purettua sieltä pois. Ja myöskin meillä on korkealla sitten ikkunat, niin päästään sitten niitäkin laittaa paikalleen. Yläreunassa oli itse asiassa aika paljon haasteita, koska siellä tuli nämä meidän kattovasat sitten tuonne sivuun päin toi räystäs. Siellä tuli 3 palkkia ja se vaati myöskin sen, että sitten nämä kaikki paneelit ajettiin viistoon. Tämä kattokulma oli 27 astetta. No sitten kun tästä lähdetään mittaamaan sitä, niin se tarkoittaa toiseen suuntaan 63 astetta, kun tästä otetaan. Eli se on aika jyrkkä viisto ja sitten jiirisirkkelillä ei niin jyrkkää kulmaa saakaan, ainakaan tällä meidän laitteella. Siinä loppuu pituus, että 63 ei onnistu. No sitten speedikulmalla me saatiin käännettyä tähän se 63 astetta, viiva siihen ja sitten vetää käsisirkkeleillä niin sanotusti vapaalla kädellä, mutta viivaa pitkin. Niin saadaan istumaan se nätisti sitten tuolla yläpuolen sitten räysteslaudutusta vasten. Eli siinä tarvitsi sitten jonkin verran käyttää etäisyyslaaseria. Bossin etäisyyslaaseri. Tosi näppäri, kun mä tein molemmin puolin viistopalaset sinne. Sitten kun mulla oli viistopalaset valmiina, mä otin laaserilla mitan sieltä väleistä, kun ne laitoin ne niin sanotusti sabluunat päihin. Mitan välistä ja sen jälkeen kun mulla oli mitta välistä, niin mä saan siihen eka kulma oikein. Laitan sitten toisen sabluunan oikeaan paikkaan ja sitten laitan tästä juoksevan mitan käyntiin. Ja sitten kun se on juoksevan mitta sanoo sama mitä siinä seinässä, niin sitten mä saan suoraan siihen se merkki ja sahattua, niin mä sain yhdellä palasella sitten koko sen seinän aina molemmin puolin viistot sitten kun päästiin tarpeeksi ylös. Ja varsinkin jos sulla on molemmat sabluunat on saman mittaisia, sanotaan vaikka 20 senttiä per puoli, niin silloin sä lisäät aina sitten 40 senttiä lopputulokseen. Onko helpompi tehdä hommia, kun ollaan niin kuuma? On, mutta suomalainen perinteisesti aina jostain valittaa, niin nyt on kyllä semmoinen tosi nihkeä kostea, kun on satanut niin paljon. Tää on oikeesti iso ero tehdä tällä 28 millisellä paneelilla. Harva uskookaan, mutta siis tää on niin jäykkää kamaa, että kaikki aukoylitykset ja sitten kun sahaa noita, niin se on tosi hyvä kiinnittää smyyki-listoa ja kaikkea. Ja nimenomaan kun meillä on sen verran leveä lauta, 28 milliä, niin se smyyki saa hyvin kiinnitettyä ruuveilla sitten tähän lautaan, ettei tule sitäkään ongelmaa. Ei niinku tämmönen ylitys mitä tossa tulee, niin tällä 28 millisellä paneelilla ei oo mitään. Nyt sitten kun nämä ikkunat sahataan tosta, eli me otetaan tosta, mistä ikkuna aukeaa, niin siitä otetaan 2 senttiä näkyvää ja sen jälkeen sitä 2 senttiä ja seuraavalle laudalle, eli siitä otetaan 4 senttiä tuosta pinnasta sisään, siitä sahataan ja sitten siihen tulee lautapää. Reunasta jätettiin auki semmonen noin puolisen senttiä joka puolelta, jotta sen ensinnäkin pääsee asettamaan hyvin sinne paikalleen. Ja sitten myöskin se ei ota siinä asennuksessa sitten maaleja pois, koska me ollaan kaikki räystäät maalattu. Tässä vaiheessa ne oli maalattu etukäteen jo kertaalleen ja sitten vielä paikan päällä maalattu telineeltä kertaalleen. Et siinä on niin sanotusti lopullinen maali päällä. Ja nämä paneelitkin on 2 kertaa maalattu jo tehtaalla, mutta mikäli me halutaan oikein pitkäaikainen kesto siihen, niin ne kannattaa kertaalleen maalata ihan sen takia, että saadaan ne naulakannat piiloon
Ja se aina jonkin verran sitä maalia lähtee sitten asennusvaiheessa joko täältä reunoilta tai sitten naulauskohdista, niin saadaan niihinkin suojaavat pinnat päälle. Sen jälkeen tämmönen vaalea väri saattaa jopa kestää 10 vuotta ilman huoltovaalausta, mutta sitten huono puoli teille, ketä rakastatte tummia sävyjä, niin siinä se on ihan maksimissaan 5 vuotta sitten se huoltomaalausten väli. Et jos haluatte päästä helpolla, niin ottakaa vaaleat sävyt. Jos haluatte ja tykkäätte siitä maalauksesta, niin ottakaa sitten tummat sävyt. Jos ulkoverhoissa halutaan, että se kestää pitkään, pitää valita totta kai tämä 28 mm paneeli siihen vahvuudeksi, mutta yksi tärkeä on naulojen syvyys. Ja se on parempi, että kun pyssy lammutaan, niin jää jopa tälleen milli pystyy ja jotkut menee milli sisään. Mutta se, että säädetään silleen, että ne tulisi aika hyvin tähän tasa. Vaikka tähän tulee maali päälle, niin se menee nätisti piiloon ja silloin se jää niinku suojaava pinta siihen. Heti jos se on tolleen montulla, totta kai kun paneeli vaihtelee sen kovuus ja onko oksiin, niin se vaihtelee kuinka syvälle se ampuu. Mutta yritetään säätää silleen, että se niinku menisi korkeintaan milli sisään tai milli ulos. Ettei tarvitse koko niinku seinää lähteä vasaralla lyömään, mutta on aika nopea käydä vasaralla sitten läpi nämä muutamat. Niinku siinä on vähän tiukempaa oksaa, niin se on siinä. Nyt tää on näppärä, kun on vasara täällä ylhäällä. Aina kun mä odottelen paneelia tossa, niin mä voin naputella täältä kaikki, mitä mä näen. Ja sit pääsee suoraan maalaamaan. Sitten kun ne on maalattu yläosa, niin ei muuta kuin telineet purkuun. Tää on niin paljon nopeampi paneloida ja mukavampi kuin toi toinen puoli. Siellä kun tuli ne poikasen niinku räyhtää tälleen ne palkit, kun ne kaikki palkit korostu siellä. Ja hiukan pykäytää toi panelo, niin tästä menee suoraan tonne yli. Ei tarvitse loveta sitä päätä. Mut ei kysymys ole siitä, kuka tekee virheet, vaan kuka saa parhaiten piilottaa. Sitten aina nää ylimääräiset, mikäs tää veks. Se on ikävä sitten, kun se jää tohon naula alle, niin sitten rupeaa kaivella sitä sieltä. Nyt vedetään nää Senko 1.6 millisellä viimeistelynaulaimella. Tosin mä kutsun näitä 1.6 tai enemmänkin paneelinaulain. Ei tämmöisellä mitään listoja voi ampua. Normaali listapyssy on 1.2 millistä piikkiä ampuu, niin tää menee tämmöset 5 1.6 millistä, niin kyllä paneelikin pysyy. Ja nyt vedetään ne tuolta sivuihin aina tällä viimeistelynaulaimella. Tikutetaan silleen, että pysyy. Nää valmiiksi leikattiin tuossa etukäteen tuosta yläreunasta pontti pois. Ja sit käytiin sillä laseretäisyysmittarilla nää läpi, mitä mä esittelin tuossa aikaisemmin. Niin nyt nää jättää tänne, just saadaan sentti tonne ylärakoon, koska meillä on ilmakierto täältä alhaalta tonne ylös ja täältä vielä. Nyt tonne ei jää sitä linnunpesäpaikkaa ollenkaan. Kulkutikkaat joidenkin tietojen mukaan saisi kiinnittää pelkästään paneeliin. Se on täysin typerää. Jos teillä on vanha niin ajan koolaus, siellä menee vaikka 600 jaolla, sitten tilatkaa 600 tikkaat. Mutta tänne on tulossa tikkaat, joiden jako on 4-5, tai tarkalleen se on 4-2,5, mutta ne aina asennetaan ihan pykälää verran vinoon, jotta se pysyy paremmin, se ei niin paljon kiiku sivulle päin. Ja nyt kun tähän tulee, siinä on 4-5. Niin, se osuu molemminpuoliset kannakkeet tähän meidän tukipuuhun. Koska tää on yläkerran pelastustie. Se tulee ihan tähän ikkunan pieleen, toi tikas. Eli tuolta ikkunasta pitää päästä tähän. Ja jos sieltä oikeasti joku tulee sitten alas hätätilanteessa, niin sähän vaan tarraat kiinni ja flengaat sieltä kun Tarzan alas, niin se on parempi, että ne tikkaat pysyy sit paikallaan. Mun omassa kämpässä mä itse tyylin tän homman. Ja sen takia mulla on 600 leveät tikkaat siellä. Sitten paneelijatkoksista. Tässä näkyy, kun tuli mun selän takana jatkoksia. Eli me sahattiin aina valmiiksi niin kuin Alfa ja Bertta
niin käytettiin tämmöistä niin nimikettä niissä, että oli A-linja ja oli B-linja. Me pystyttiin suoraan mitoittamaan, että minkälaiset paneelit tulee A-linjalle. Siihen tuli 3 paneelia, B-linjalle tuli myöskin 3 paneelia. Oliko se alfa vai beta? Me ei kokeilla alfaa paikalle, mutta ei oikein istu. Eikö se osu sieltä aika hyvin? Aina liitokset pitää vaihtaa, että mihin sitten otetaan se kiinni, jotta kaikki ei voi mennä samassa. Ensinnäkin se näyttää rumalta ja sitä ei saada sinne piilotettua. Ja tämmöisessä paneelissa, missä niin kun on pelkästään tämmönen urosen aarasfontti ulkopaneelissa, täällä ei ole mitään semmoista niin kun keskilovea, johon se pois. Niin tässä, kun lähdetään ylhäältä paneloimaan, niin ammutaan vaan ylhäältä yhdellä kiinni. Ja kun se paneeli jää aina vähän viistoon, näin sinne, koska se on vaan ylhäältä ammuttu kiinni eikä alareunaa, niin saadaan alapaneeli tuotua helposti sinne ponttiin, jonka jälkeen ammutaan sitten seuraavan paneelin ylälinja ja yläpaneelin alalinja. Onneksi meillä on jo Ramirentillä kunnon telineet, niin päästiin paneloimaan sitten seinät sillä turvallisesti. Ja mikä oli siinä se iso juttu, että varsinkin tuo yläosa paneloitiin, selkeä se maalattiin kertaalleen, jonka jälkeen kun se oli maalattu yläosa, niin sen jälkeen telineet pois ja päästiin paneloimaan alaosa sitten. Ja siinä vaiheessa, kun alaosassa ei ole telineitä, se on tosi nopea se paneeli. Jos ei ajassa peruutettua taaksepäin, niin ennen kuin meillä oli yhtään tolppaa tällä tontilla pystyssä, kun vasta piipattiin noita alakorveja. Ja mä olisin silloin, jos olisi siihen hetkeen peruutettu, mä olisin rakentanut koko tän mökin ympäri telineen siinä vaiheessa. Se, että ei olisi tehnyt kunnon telinesulkeet, vaikka yhden päivän pyhittänyt siihen. Noihan on ollut koko ajan samassa linjassa. No mitä siinä silloin sokkelissa, että me mahutaan tehdä kaikki työvaiheet ja räysteet ja kaikki. Ja että ne toimii kaiteena tuossa kattotöissä myöskin. Niin olisi ollut tolppien pystyssä kaikki työvaiheet helpompia. Ja sitten ei olisi tarvinnut aina väleissä tehdä. Kyllä se... Silloin oltais säästetty ehkä niinku puoli päivää ainakin tässä. Tai ainakin se normaali työpäivän verran 8 tuntia. Ovet ja ikkunat vedetään vähän ylitte ja sitten saadaan siitä sahattua. Kyllä ne saa siitäkin laitettua suhteellisen tarkasti, mutta sitten jos niitä lähtee siinä hirveästi hieromaan, niin siinä menee myöskin aikaa. Ja sitten se, että se on helpompi laittaa smyykilaudat, ainakin omasta mielestä, kun paneloi ne aukot ylitte. Sitten kun sä haat se, vedät tähän asti yli ne ja sen jälkeen vedät käsisirkkelillä tai multikutterilla tai millä tahansa, vaikka kuviosahalla, niin sitten sulla on suorat linjat. Sitten kun siihen laittaa smyykilaudat, niin mulla omassa kämpässä ei ole ollenkaan näin päin laudutusta ikkunoissa. Kaikki on vedetty yli, niin siinä on pelkästään sitten lappeelta toi smyyki. Nyt meillä on ikkunoiden ylämerkit, sitten tähän alas. Ja joku saattaa pelätä, että apua, että jos nämä paneloi ylitte, niin miten nämä sitten pääsee kulmat merkkaamaan, että mistä pitää sahata. Niin jokaisen timpuri tai kotinikkari ehdoton työkalu spiirikulma. Löytyy niitä 17 senttisiä ja tää on tämmönen 30 senttinen kulma. Niin nyt, koska me ei saada suoraan, meidän pitää tää kulma täältä, tää lovi, saada samaa tasoa tänne ulkopuolelle. Niin meillä on tällä hetkellä paneelit ylitte siitä. Niin miten me saadaan se? Nyt se on suorassa kulmassa. Me voidaan joko ottaa tää mitta tästä ja siirtää se tänne taakse. Tai sitten me voidaan tehdä niin päin, että koska se on mitoitukselta helpompaa, ottaa vaikka toi tasan 5 senttiä. Ja nyt me sitten piirretään tänne tasan 5 senttiä. Se on edelleen paikallaan siinä. Me piirretään tänne tasan 5 senttiä viiva. Näin. Siitä saadaan toi poikki.
Pakko myöntää tältä työmaalta se, että täällä on kyllä tää on päättyvä tie. Tässä on 2 työmaata täällä päättyvällä tiellä. Sitten tuolla on kääntymispaikka. Ja siihen nähden paljon täällä rakennetaan. Ja paljon täällä liikkuu sitten aina siviilejä, jotka ei millään tavalla kuulu noihin rakentajiin. Niin päivässä monta kymmentä autoa. Ja nyt vedetään tänne räpsyllä. Mitattiin tosta, että tähän menee 1,5 paneelia. Ja koska meillä on nämä alapäät liian pitkiä, me ei silloin ruvettu niitä tarkalleen mitattaa, kun tää nousee ja laskee tää katto. Niin sais siinä, onks valmis? Hei. Noin. Siitä menee tuuletusrimat poikki. Ne menee 2 senttiä ylempää mihin paneeli loppuu, jotta me saadaan toi verkko taivutettua sinne alle. Tästä vaan. Taas tuli vaan tyhjä koukku. Ja nyt tää alin paneeli, kun tänne tulee puolikas, se halkastaa tuolla muualla ja se vedetään viistoon. Kulmalle ei ole niin väliä, kunhan se on viistoon vedetty, jotta se vesi sit oikeesti tippuu siitä alas ja se maalataan. Se on tosi rankalla paikalla, kun tuolta Ruotsista tulee aina sateet tälle seinälle. Kaikki valuu sitä pitkin alas. Kuten huomaatte, mulla ei ole täydellä teholla. Tää menee 6, mutta jos vetää tommosella 4 esimerkiksi puuta, nämä terät pysyy paljon paremmassa kunnossa eikä ne hajoa niin nopeasti. Koska nämä terät kuitenkin maksaa useamman 10 kappale. Niin iso säästö. Eikö se vaikuta työn nopeuteen? Ja mikä ääniero? Vois soittaa jotain sinfoniaa tässä samalla. Mä vedän nääkin nyt aavistuksen verran piistoa tonne ylös, en ihan hirveesti, koska tänne ei kuitenkaan lähtökohtaisesti pitäisi tulla vettä, koska paneeli tulee 2 senttiä tästä yli. Mut silleen, että se on ihan pikku viisto, että jos tästä sattuisi vettä tulemaan tätä pitkin, niin se valuu tästä ulkoreunasta. Tää voi vetää myös käsisirkkelillä, mutta kun tässä joutuu koko ajan painella tänne näppejä taakse, jotta mä en sitten vedä tätä verkkoa rikki. Jos mä vedän käsisirkkelillä ja verkko on rikki, niin selkeä verkko on ihan turha. Kuinka pitkälle haluaa sitten paneelit tuoda alaspäin, on iso merkitys siitä, että mihin korkoon tulee ovet, mihin korkoon tulee terassit, niin ottakaa ne huomioon, kun laitatte alempia paneeleita. Muuten kun lähdetään ylhäältä tuomaan alaspäin, niin kukaanhan sieltä yläreunasta ei ole katsomassa sitä, että onko se nyt suorassa, onko se nyt passissa. Mutta niin sanotusti, mitä itsekin oppinut silloin jo nuorena poikana työmaalla, kun aloitin hommat, niin paneloinnissa, siinä vaiheessa kun ollaan siellä silmien korkeudella, eli sanotaan 2 metristä 150 senttiä, niin se on semmoinen alue, jossa ne kannattaa olla suorassa. Eli silloin kannattaa passia vähän niin käväyttää siellä ja katsoa, että mihin suuntaan lähdetään sitten tarvittaessa porrastamaan. Ja toinen paikka on sitten nämä alimmat muutamat laudat, että 3-4 alinta lankkua, niin kannattaa siinä kohtaa katsoa, että tarviiko sitä säätää. Noin. Tuliko siihen ikkuna-aukko? Tuli. Nyt siihen toi alareuna vielä viistoon, mutta tälleen kun ne vetää vähän yli, niin nyt tähän riittää pelkästään smyykilauta. Sahapuru on mun glitteri. Eka terä kulutettu jo entiseksi. Purupoistopiikit ihan nollis. Tasana. Vähän tökkii tossa, kun pitäisi saada vaakaa vedettyä. Niin. Ja nyt on Pro Model.
Mä veikkaan, että toi oli parempi terä, mikä oli kiinni. Nyt on Pro Woodi. Tossa oli Expert Woodi toi. Mutta uusi terä. Katsotaan mitä toimii. Tässä on työkalu täällä messissä vielä, kun mä löydän sit paikan täältä tuolta. Sen verran uusi vielä vehiä, että on tällaisia. Mä oon kerännyt näitä varastoa, kun näitä kuulemma, oliko se Malmin terässä? Porukka käy terotuttamassa tai joku semmonen. Vai meniköhän nyt nimi oikein, mutta kuitenkin käy terottamassa näitä. Niin. Mulla on varmaan semmonen kohta 100 terää. Et ehkä jonain päivänä menen niitä kokeilemaan, että saaks niitä terotuttua. On ikkunat kierretty. Vielä on yksi. Sitten ei oo enää Noin. Eihän tässä ole enää paljon työaikaa jäljellä. Nyt on keskiviikko. Perjantai lähden pois. Tai nyt on keskiviikko. Kohta kello 8 illalla. 2 työpäivää jäljellä. 2 työpäivää. Mut me nähdään ensi viikolla seuraavassa videossa taas uudet kujeet menossa. Se on moro. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Nähdään ensi viikolla.